Just kävin laittaa auton lämpeämään. Ja kello näyttää 8:30 illalla. Huomenna lähdetään Ruotsin Lappiin ajelemaan 4 aikaa aamusta. Ja siellä me ollaan 5 yötä. Tulee ihan mielenkiintoinen perhereissu. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi tällä videolla. Ainakin minulla tulee olemaan kiva. Olisi ollut mahdollista nukkua 4 asti. Ruvettiin ennen 3 pyörimään sängyssä. Kello on nyt 20:30. Tässä aamukahvit naamaan ja sitten ruvetaan lähteä. Reissu starttaisi tänään aamulla 4:00 ja ekana lähdettiin Ouluun päin suuntaan. Alun perin oli Oulussa tarkoitus pitää paussi, käydä kylpylässä ja syömässä siellä, mutta ei ollut se meidän kylpylä, minne oli tarkoitus mennä vielä auki siihen aikaan, kun oltiin siellä, niin jatkettiin matkaa Tornioon ja Torniossa käytiin aamupala syömässä hotellissa. Sitten mentiin uimahalliin purkaa akkuja, sai vähän tuo poika-aktiviteettia, niin sitten jaksaa nukkua tän loppumatkan tai ottaa päikkerit itse asiassa tässä nyt tälläkin hetkellä, taitaa nukkua tuolla takapenkille. Torniosta sitten tultiin suoraan Ruotsin puolelle ja nyt jatketaan matkaa Pajalaan. Pajalassa käydään kaupassa ja sieltä mennään Kangos-nimiseen kylään, joka on ilmeisesti Wikipedia-artikkelin mukaan 250 ihmisen asuttamaan kylään, niin siellä saadaan olla kyllä ihan rauhassa sitten. Ja innolla odotelle, mitä reissu tuo tullessa. Tulipa kiva keli. Mennään 50 sitten vaikka loppumatkaan. Löydettiin kauppa. Ja matka jatkuu. Kaupassa käyty ja vielä on joku 40 minuuttia matkaa taitettava. 13 tuntia tuli matkattua tänne. Nyt ollaan Kangosissa. Kamat viety sisälle. Ja nyt alkaa se nautiskeluosuus. Tätä on kyllä odotettu, että 5 päivää tullaan viettää täällä ja tulee varmasti ole huikeeta. Ja koirat lähti matkaan. Moi Nelli. Aamu meni vähän puihin. Ajattelin, että kun nukkumisen jälkeen saa hyvää työunet alle, että seuraava päivä sitten saa rauhassa aloitella ja hyvillä mielin, mutta heti herätessä oli ihan karseen migreeni päälle. Mutta siitäpä se sitten vähän migreenilääkettä naamariin ja lähti parissa tunnissa taittumaan ja ojentumaan. Sen jälkeen lähdettiin perheen kanssa vähän pihalle, laskettuhan takapihalle mäkeä ja ollaan sitten syöty ja nautiskeltu. Tuossa poika on nyt nukkunut hetken. Aina kun poika nukkuu päkkärit, niin pyrin käyttää sen ajan hyödyksi jollain lailla. Tässä on viimeisenä parina uutena vuotena aina tullut käytyä läpi ensi vuoden tavoitteita jo. Nyt olisi tarkoitus taas ryhtyä vuoden 2020 tavoitteiden kimppuun ja lähteä miettimään, että mitä sitä tavoittelee nyt ensi vuodelta. Ja jos ei tänään irtoa, niin katsotaan sitten huomenna uusiksi. Onhan tässä vielä muutama päivä aikaa näitäkin miettiä. Täällä alkaa jo hämärtymään, vaikka kello on vasta paikallista aikaa 2. Aurinko alkaa laskea. Tää on jo laskenut melkein. Jotain ajatuksia tuli lyötyä tuohon. Ja katsotaan, tuleeko mieleen myöhemmin lisää. Puukko, tuukka tänne. Tuu katsoa täällä sauna. Tässä on meidän sauna. Saunatilukset. Tässä on pieni pukuhuonetila. Ja täällä on itse päähuone. Olikin tämmöiset palot viriteltynä. Tänään testissä
ruotsalainen, hieman voimakkaampi Elk Brew. Tulee hieman semmoisen saksalaisen oluen viba. Hyvällä tavalla. Oikein hyvä. Minni, Nelli. Älä oudot koirat. No en tiedä, onko se nyt outoa, että koirat tykkää lähteä saunaan messiin. Tänne. Yhden Suomen tulijaisen toin reissuun matkaa. Tää osoittautui erittäin hyväksi. On kyllä todella hyvä IPA. Yksi parhaimmista, mitä on maistanut. Katsotaan, mitä tulee, kun käydään lumessa vähän pölähtää. Avanto on paljon mukavampi. Pääse pois täältä. Sauna ja avanto on kyllä jotain ihan parasta. Yksi parhaimmista tavoista rentoutua ainakin omalla osalla. Erityisesti avannon jälkeen korostuu aina se, että kun menee takas saunan lauteille, niin sitä jotakin pyyhkiytyy ihan kaikki mielestä. Sitä ei niinku ajattele yhtään mitään. Ja sitä vaan on. Mikä siinä onkin kaikista parasta. Ei mieti ylimääräisiä, ei mieti mitään turhanpäiväisiä, vaan keskittyy vaan siihen olemiseen. Itelle se ainakin menee jonkinlaisena meditaationa. Suosittelen ehdottomasti, jos et ole kokeillut. Vaikka se alku on siinä totta kai avantouinnissakin aina haastavaa, mutta kerta kerran jälkeen se lähtee parempaan suuntaan. Tervetuloa, ollaan nyt lomalla, niin päivähän voi aloittaa vaikka tälle sängyssä leffoa kattelevalla. Ja pääsin ehkä treffeille. Koko perheen voima. Yksi on nostaa moukaria, et helpa. Täällä on pari pianoa, sähköpiano ja akustinen piano, pari akustista kitaraa. Sitten täältä löytyy basso, ukulele. Kävin vähän ihastelemaan tuossa tuota takana näkyvää auringon nousua. Ollaan tänään lähdössä haskitiloille vähän tutustumaan. Sen jälkeen lähdetään käymään Pajalassa. Siellä nähtiin semmonen taimesta, niin käydään varmaan siellä syömässä. Sitten ajellaan takas tänne Pajanpäikkärelle ja katsotaan mitä muuta päivä tuo tullessa. Ei tosiaan mennyt ihan nappiin toi Thai-raflassa käyminen, kun tultiin tänne Pajalaan, niin totta kai tänään uuden vuoden aatto, niin se oli suljettu. Korvattiin pizza-kebab-paikan kebab-rullalla tämä meidän tilanne ja sitten käytiin kaupassa ja nyt lähdetään ajelemaan takaisin tonne Kangosiin päin. Tänään tosiaan tähän poronkaristusta. Tää oli valmiiksi siivutettu, niin pistetään koppaan vaan sulamaan, niin pistetään pannulle sitten myöhemmin. Perunaa, musia, lalala, musataan perunaa. Tossa vähän seurattiin ennusteita. Saattais nähdä ehkä revontulia tänään. On parhaimmat kelit ajatellen revontulia nyt tämän reissun aikana tähän mennessä. Et katsotaan tuolla sitten, että saadaanko yhtään valokuvaa esimerkiksi, missä näkyis revontulia. Ei tosiaan niitä revontulia näkynyt. Tuohon voi laittaa kuvan, että mille se näytti kameran läpi. Nyt on tässä eri homma. Meillä on uuden vuoden perinne. Tää on seitsemäs uusi vuosi. Ollaan se tulille Pulp Fiction. Pulp Fiction ja sit vähän suklaata ja lehtikuohuvaa. Tämmöisissä meningissä myö. Ollaan nyt totuttu vaihtaa uusi vuosi. Kolmas hääpäivä ja 8. yhteinen vuosi. Niin se aika rientää. Skål!
Skål, niin kuin ruotsissa sanotaan. Nyt eletään uuden vuoden päivää. Meillä olisi ollut vielä yksi yö tässä meidän majapaikalla jäljellä, mutta päätettiinkin, että lähdetään jo tänään ajamaan yötä vasten kotiin, että kas Pohjois-Karjalaan. Tässä lämmitellään sauna, syyään, hetken aikaa olla, öllötetään. Sitten pakkaillaan kamat ja lähdetään etenemään kohti kotiin. Sitä selvittiin takaisin Joensuuhun. Oli aikamoinen rupeama. Matka startattiin Ruotsista Suomen aikaa. Se oli vaille 9 ja me oltiin perillä Joensuussa joskus 7 aikaa. Et siinä meni joku 10 tuntia, että päästiin tänne. Ei ole ihan freesein olo, mutta kuitenkin ihan mukavalla fiiliksellä voi muistella nyt totakin reissua. Ei tuo paluumatka niin paha ollut, mitä olisi voinut kuvitella. Sain ilokseni kuulla myös tänään, että me oltiin otettu mukaan tuohon vuoden hääyritys 2019 finaaliäänestykseen. On todella otettu tästä. Käy antamassa ihmeessä ääni, jos koet, että on ansainnut tuon vuoden hääkuvaajatittelin. Me pistän tuohon kuvaukseen alle tuon linkin, mistä voit käydä laittaa äänen. Ja kiva, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit yhtä paljon tästä matkasta, mitä minä tykkäsin. Jos tulee jotain ideoita, että minkä tyylisiä videoita haluaisit tällä minun YouTube-kanavalla nähdä tulevaisuudessa, niin voit kommentoida alle tai laittaa viestiä jossain myös somekanavassa. Mielellään kuulen muidenkin ehdotuksia ja ideoita siitä, että minkälaista sisältöä täällä voisi olla. Nähdään taas seuraavassa videossa.